Moi moi! Oliko sä tuossa kenen vaalitiimissä? Anteeksi? Kenen vaalitiimissä oot? Omassa. Huomaatko sä, että tuossa on ennakkoäänestyspaikka tuossa ihan takana? Onko? Joo. Aa. Siinä on posti, jossa on ennakkoäänestys, niin siinä ei saa kampanjoida. Okei, totta. Hei, hyvä kun sanoit. En tiennyt tätä. Joo, se on hyvä. Joo. Thanks. Tulit sanomaan. Joo, sen takia mekin ollaan täällä kulman takana.